Mikä tekee organisaatiosta tehokkaan? Pitäisikö kaikkien tehdä enemmän töitä? Vai pitäisikö kaiken sujua helpommin? Kuvittele, että voisit löytää minkä tahansa koskaan tekemäsi asiakirjan parissa sekunnissa. Kuvittele, että organisaation jokainen tarjous, raportti ja presentaatio olisi erinomainen, riippumatta siitä, kuka sen laati. Kuvittele, että organisaation kaikkien dokumenttien ulkoasu ja sisältö voitaisiin päivittää parilla napin painalluksella, jopa maailmanlaajuisesti. Chameleon on ainutlaatuinen Microsoft Office-ympäristössä toimiva ratkaisu, joka ohjaa tekemistä. Se takaa, että jokaisen organisaatiossa tuotettavan dokumentin sisältö, asettelu ja ulkoasu ovat erinomaisia. Se tallentaa asiakirjat automaattisesti haluttuun paikkaan, nimeää ne halutulla tavalla ja liittää niihin oikeat metatiedot. Jos käytössänne on esimerkiksi verkkolevy, SharePoint tai jokin dokumentinhallintajärjestelmä, Chameleon helpottaa merkittävästi myös niiden hallintaa. Mutta kuinka helposti Chameleonin käytön sitten oppii? Lyhyesti sanottuna, jos osaat käyttää Wordia, PowerPointia tai Exceliä, pääset Chameleonin kanssa sinuiksi jo muutaman minuutin harjoittelulla. Helpota organisaatiosi tekemistä. Ota meihin yhteyttä jo tänään.